Oikein hyvää päivää. Meikäläinen on tosiaan Sneepux. Ja mä ajattelin ottaa tänään tätä Road to Division 1-sarjan, jota ketään ei ole koskaan tehnyt. Ja mä tein tämän uudella käyttäjällä, koska mä en tiedä, että pääkäyttäjällä mä eikä kuvata mun kaikkia pelejä. Niin mä tein nyt sitten uuden käyttäjän. Mun pääkäyttäjällä mä oon pelannut tällä hetkellä 5 peliä. Mun rekordi on 4-1-0, jos jotain kiinnostaa. Ja tällä toisella käyttäjällä ei joku 2500 coinsia näin aluksi. Niin mä ajattelin tehdä vähän coinsia alkuun. Eli tämmönen ihan perussimpeli metodi, laitatte hakuun Gold, RP ja BPL. Sitten otatte selvää, että mikä on halvimman RP:n, BPL-RP:n hinta, eli se on 1400, että siellä on jaamaat 1400, missasin sen, mutta kuitenkin, eli jos mä ostan vähintään 1200 hinnalla ja myyn sen 1300, niin mä saan aina voittoa. Eli joo, mä alan tästä etsimään näitä RP:itä ja aina pistän ne kohdat, kun mä oon voittanut jonkun, ja teen tätä vähän aikaa, että saan vähän profittia, ja sit mä alan tekemään tota squadia. Eli joo, mä nähdään taas ihan hetken päästä, se on nyt taas hetkeksi morjens. No niin, nyt mä voitin ensimmäisen diilin. Siinä meni aika noin minuutti etsiä. Eli Angel Rangel 450 coinsin hintaan. Tämä saa myytyä helposti 1300. Ja tein sitten ihan mukavat melkein 1000 voiton, mikä on aika hyvin ottaa huomioon tämän budjetin. Eli kannattaa ihmeessä koittaa tätä metodia, jos olette nopeita snipeja, teille ei ole kauheasti coinsia. Meidän antaa toi hyvä metodi aloittaa aina. Ja nyt mä vaan nostan lisää näitä RP:itä ja näytän aina kaikki diilit. Ja sitten kohta mä alan tekemään tiimiä. Ja nyt mä voitin Wardiolle sopimuksia 1100. Mä katson nopeasti, kuinka paljon se myy ja listaan sen. Toi Rangel muuten myi tuossa väliajalla, mä näytän sen ihan kohta kans. Eli Wardin halvemmat hinnat on 1700, mä laitan ton mun 1500, niin sen pitäisi myydä aika nopeasti. Ja sen lisäksi, kun siinä on sopimuksia, niin senkin tekee vähän halvemmalla, eli noin 400 coinsia tulee voittoa tästä. No niin, mä voitin Cedricin 700 painaa, mä otin noin 2 minuuttia ja voittoon tulee ihan hyvin. Katsotaan nopeasti, kuinka paljon toi Cedric myy. Mä veikkaan, että se on joku noin 1400, mutta katsotaan nyt silti. Ei löydy 1400, ei 1600kaan, eikä 1800kaan. Se riksis myy aika hyvin. 1900, mutta sen jälkeen ei ole 2000 yhtään. Katsotaan. Se rikin saa myytyä aika nopeasti. Mä aloitan sen 1900, itse asiassa myy ehkä 2000, mutta mä aloitan 1900 ja myy nopein. No niin, ja nyt löydettiin Tripper 1000 buynaulla. Itse asiassa tämä metodi on tosi hyvä. Mä oon tehnyt noin 3 minuuttia tätä ja saanut useamman 1000 voittoa. Katsotaan nopeasti, kuinka paljon Tripper myy, ja sen jälkeen me ollaan valmiita tekemään tiimiä sitten. Ja Tripper myy 1800, sen saa varmaan myytyä aika nopeasti. Katsotaan vielä. No niin, nyt mä oon saanut sitten tehtyä vähän hankintoja. Raha jää vielä 1700, koska sitä tarvii jäädä kaikkiin fitnessin sopimuksiin ja kaikkiin tällaisiin, mihin menee aluksi massia. Mä tein tällaisia seriaa hankintoja. Eli Vivian on 700 coinsia, näyttääkö hyvältä mahdollista suhteessa hintaan. Tosi pitkä myös, 6'5". Sitten topparismastin palettan 750 coinsia, vaan 6'3 ja low high. Ainoa heikko puolta 54 peistä. Tää toppari mulla oli valmiina itse asiassa. Sitten keskikentälämastin Bertolaccin, joka näyttää ihan ok keskikentällä, 750 coinsia vaan. Eli lähinnä ostin, koska noin halpa. Ja lisäksi 15 ja vähintään 70, mikä on ihan hyvä CMlle. Ja sitten kärkeämastin huikeen kaksikon Luka Toni ja Miroslav Klosen. Klos oli 850 coinsia, tämän squadin kallein hankinta, vaikka silti tosi halpa. Ja Toni maksoi vaan 700 coinsia. Ja tällä tiimillä me lähdetään nyt nousemaan kohti Division 1. Mä tein tietenkin matkan varrella enemmän hankintoja ja kaikkea sellaista. Mut joo, mennään pelin parissa ihan kohta. Tähän eka jakson tulee vaan yksi peli, koska tässä meni kaikki selityksiä ja kaikkea. Mä haluan saada tän nimenomaan tänään ulos. Eli nyt on torstai, kun mä tätä kuvaan. Joten sen takia mä en tee toista peliä. Mut myöhemmin näistä tulee olemaan yleensä 2 peliä. Mä ainakin koitan tehdä aina 2 peliä. Mut joo, nähdään ihan kohta pelin parissa. Se on taas ihan hetkeksi morjens. No niin, nyt löydettiin vastustaja. Hojo hoi. Katsotaan millainen tiimi sieltä tulee vastaan. Mä en noita mun pukuja jaksanut vielä säätää. Mä ehkä ostan ensi jakson uudet puvut, kunhan saa vähän rahaa. Taitaa olla suomalainen vastustaja Rapidin vartti. Joka tapauksessa tällainen tiimissä tulee vastaan huomattavasti parempi kuin mulla. Full liiga BBVA. Siellä on Amrabattia, Siguero. Ihan hyvä tiimi. Aika halpoja pelaajia kaiken kaikkiaan, mutta joo. Varmaan tulee tiukka peli tai sit mä saan aika pahasti turpaa, niin katsotaan. Mut mä uskon Luka Toni ja Klooseen hyökkäysvoimaan. Ja joo, katsotaan mitä tästä tulee. Mä en oo tosiaan FIFA kauheasti pelannut. 5 peliä tällä hetkellä alla, eli kyllä mä vähän on saanut tuntumaan, mutta ei mitenkään kauheasti. Ja pakko myöntää, että tää FIFA on mun mielestä ainakin alussa ollut selkeästi paras FIFA, koska tässä ei ole mitään sitä OP-juttua, tässä ei voi vaan juosta läpi, mutta myöskään keskitykset ei ole liian OP. Tää FIFA on tullut tosi hyvältä ainakin aluksi, vaikka ehkä hetken meni totuttelemiseen, koska tässä FIFassa tempo on aika paljon hitaampi kuin aiemmissa. Bertolacci pelasi, siinä on paikka Kloosella, mutta ei. Luulisi Kloose viimeistelevän noista, mutta ei onnistu tällä kertaa Saksan sankari Miroslav Kloose.
Maalahti tekee tyhmän moka Klooseen ja sinne menee 1-0 Miroslav Kloose. Itse nyt tulee mikä kauhean kova vastustaja ainakaan ton alun perusteella. Joka tapauksessa Kloose pistää ja paikkaa juuri äsken mokaneensa paikkansa loistavalla maalilla. Siellä vasemmalla jalalla Maalahti teki mokaa ja Kloose sitten rokottaa siitä. Heti katsotaan vielä nopeasti uusinta. Pahoittelut muuten, jos mä puhun vähän nopeasti, tai siis kun mä puhun vähän nopeasti, mutta se on jotenkin mun tyyli vaan. Mä innostun vähän liikaa tässä ja sitten tulee automaattisesti puhetta liian nopeeta. Et, no joo, ei voi mitään, jos tässä selvää, mutta en mä tähän tekstityksikä viitti pistää kuitenkaan. No niin, ja siihen päättyy aika paljon, kauheasti ei mitään tapahtunut, mutta mun 1-0 johdossa mennään. Ja niin, mennään sitten toiselle puolelle pidemmittä puheitta. Klose! Klose pelaa sinne Bertolaccille. Bertolacci hakee sitä keskityspaikkaa. Bertolacci kaadetaan! Mutta siitä ei tuu pilkkoa, kummasta olisi pitänyt, vaan kulmalla jatketaan. No niin, nyt on Kloosella. Kloose lähtee laitaan. Kloose on ihan väsynyt valitettavasti. Kloose taistelee silti. Kloose heitä nyt keskitys sinne Tonille. Kloose kaadetaan. Ja miten tosta ei tuu vaparia, mä en ymmärrä. Nyt palataan sinne Klooselle. Kloosella on paikka. Kloose, Kloose, tee 2-0, mutta ei. En tiedä, miten Kloose tosta nyt tekemään 2-0. No niin, nyt kaataan sinne vielä Lukatoni. Lukatoni, Lukatoni, tee se. Toni ja sinne menee yläriman kautta. Lukatoni pystyttää. 2-0, loistava maali. Ja tätä myöten peli on sitten selvä ja ekasta pelistä tulee voitto. No niin, ja siihen päättyy peli 2-0. Tosiaan Kloose ja Toni molemmat teki yhden maalin mieheen. Ja niin, ei siinä oikeastaan muuta. Tosiaan tässä videossa ei tule kuvaan yksi peli, mä setinkin syyt, mutta muuten on tulossa 2 peliä per video. Ja niin, jos pidit videosta, niin tykkää ihmeisiä. Jos haluat nähdä lisää, niin tilaa kanava. Twitterissä ja Instagramissa myös seurata. Kaikki linkit vetää tonne videon kuvauksen tonne alle. Käykö sieltä tsekkaamassa, jos haluatte. Ja niin, ei siinä oikeastaan muuta. Sulut meikäsen puolesta. Morjens!